poikkeamme hetkeksi Laatokan rannalle pyörittäjän kolhoosiin. Tuohon aitoon bolshevikki-tapaan on kerätty väkeä kaikilta ilmansuunnilta yhteensä 8 eri kansallisuutta. Tää on yksi niitä. Tää on joku kolhoosi. Joo. Mä sanoisin entinen. Tää on tämä kuin portti, jos sinne ei päästä. Joo. Galosh. Paskaa. Paskaa. Vessa. Hieno. I'm out of here. Tuolla on jonkun vessa tuolla perällä. Siellä on sellaisia ämpäreitä, mitkä on peitetty muovilla. Ne on täynnä ihmispaskaa. Ostutin kuivaa suutaan, kun viidennen kaljan juotua sain.
niin karjaisin ilman muuta, että Karjala takaisin. Karjala takaisin. Pulon kyljestä katselin maakunaa, sapellin miekkaa vastaan. Join kuudennen pullon kuohuavaa, sen kunniaks ainoastaan, että Karjala takaisin. Karjala takaisin. Vaikka siellä on kaikki rempallaan, eikä kätösen kuku enää milloinkaan, niin vaaditaan vaikka piruuttaan. Karjala takaisin. Karjala takaisin. Vielä pulloja silmissä kyyneleet, muistin kun summa petti. Viestit kunniakkaan arvelemme mainetöistä ovat lakonisen yksinkertaisesti kertoneet, että sotatoimet ovat edistyneet suunnitelmien mukaisesti. Seuratkaamme hetkinen tuota suunnitelmallisuutta ja todetkaamme, että se todella tuottaa tuloksia, vie eteenpäin ja yhä eteenpäin. Tuossa on se Alatun kylä, kato, siinä luki Alattu loppu ja me ollaan ajamassa nyt pois, eli me ollaan nyt oikaisemassa pois täältä näin. Joo. Eli me käännetään ympäri. Ja suistamossa voidaan vielä miettiä ennepäin. Me ollaan vasta ajettu tämmönen pätkä tästä. Joo. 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 Eli heitetään ympäri. Ja... Joo. Sataneljä tuntematonta suomalaista sotilasta. Siinä on Emman lipas. Olemme Säämäjärveltä Prääsää, eli Keruun johtamalla tiellä, jolla kiivaat taistelut ovat loppuneet ja jolla valtavat sotasaalismäärät lojuvat korjaajaa odotellaan. Tässä tapaa
aulukselaisen ukon, joka on käynyt muun muassa Helsingissä Petroskoista puhumattakaan. Kyläläisten niittäessä heinäänsä kertoilee ukko meille kuulumisia ja esittelee kylän monia nähtävyyksiä. Katos mitä tässä? Jumalauta. Läskiä. Ostetaanko läskiä? Ostetaan läskiä. Tämän pitemmäksi aikaa emme jää Terun kylään, sillä toiset toimet odottavat muualla. Seuraamme armeijamme eri aselajia niiden tiellä. Kuuntelemme, mitä kaikki tarkoin suunnatut aseet puhuvat. Ne tuntuvat takovan ja jyskyttävän Petroskoihin, Petroskoihin. Tuon automaattikiväärin olette saanut? Ryssältä sain eilen. Eilen täällä siis? Kyllä. No miten se toimii? No hyvästihän se toimii. Mä sitä vähän eilen kokeilin. Oletteko sitä ampunut yhtään ryssää sille? Minä tiedän, onko osumaa saanut, mutta kyllä sitä ainakin tarkoitettu ampua. Vai niin? Joo, he sanoo välillä, että vintohka viittaa vähän, niin se heittää kiväärin menemään ja tulee. No näitä automaattikiväärejä, niitähän on saatu paljon heiltä. Ryssä pitää meidän aseistamme huolta ja se onkin oikea. Onko se hyvässä kunnossa myöskin, kun ne on saatu? No kyllä tämäkin aika hyvässä kunnossa, mutta siinä on verta niin paljon, että se on vähän ruostunut nyt, kun ei ole kerinnyt vielä sitä puhistaa oikein hyvästä. Niin. Ryssältä haisoo tyylikentä. Aivan niin. Thank you.
pitemmäksi aikaa näiden raukkojen pariin, vaan riennämme joukkojen kerran eteenpäin ja tapaamme tiepuolessa kuuluisen ruolalla ja Shemeikan häväistyn muistomerkin. Meinasin pöhäyttää tänne suoraan sisään, mutta onneksi on hajannut, kun tossa toi rasvamonttu. Voimattomassa hävitysraivossa onkin bolsheviikkien kiukku suuntautunut erityisesti kirkkoja ja hautausmaita vastaan. Sehän on saatu tyrmistyneenä kokea sekä kotirintamalla että vallatulla alueella. Mutta mitäpä muuta voisi odottaakaan armeijalta, joka on muodostettu koulutetuista Jumalan kieltämistä. Vapaus. Stalinin antamaa hävityskäskyä on noudattu täälläkin, kaikkialla, Hämeenkoskella ja Äskelässä, missä suomalainen työteliäisyys on pyrkinyt tuomaan vaurautta ja hyvinvointia kaikille. Mennään sinne hautuumaalle, se on ehkä vähän miellyttävämpi paikka pitää taukoa kuin tää. Sama. Joo. Mut tota... Voidaanhan me ajaa hiukan eteenpäin tästä ja... Niin oliks tänne joku? Tää oli ihan... Mä oon vaan saatu kääntymään. Just. Näytti niin hienot tosta joen varresta. Joo. Mä oon täällä ikinä.
Kiiposta. Retro. Jaa, retro. Siinä. Любимая наша.
play with us, Danny? Forever and ever and ever. Katsotaan. Ei,
pääse vai? Niin pääse. Onneksi otettiin tää oikopolku. Kyllähän täällä näin selvällä polulla on helppo etsiä ukkeliraunioita. Perkeleellinen kuoppalevi. Tämä on ollut vähän vaatimattomampi kuin sudenpesä. Mutta niin on paskana sekin. Elämä soi korvissa, tuoksuu tuulessa. Olen tulessa. Rintaan pakottaa, sydän tahtoo lentää. Nosta tuulen selkään. Vaikka sylisi on samettia ja maailman asfaltia. Sisko tahtoisi jäädä, mutta moottoritie on kuva. Kaupunkien valot puuleen huutaa. Tahtoisin selittää, mutta laiva odottaa. Sä olet mulle unelmaa, mutta maailma on totta. On, maailma on totta. On, on. Lähdin maailmalle etsimään itseäni. Sellainen on viikuri, sellainen on viikuri. Kaikkiaiden kaupunki. Silloin painaneet ei huolet ystävät. Saivat hevoset, laulut soi. Pyöreen tornin hämärässä pöydässä, niin ilmeässä ilo oli kirkkaalla. Terve. Terve. Tämä paikka hyvä tässä? No nyt ei. Tämä on paikka hyvä. Okei. Okay. Parempi hyvä. Hyvä. Paikka hyvä, Brigitte. Okei. Okay. Ja tämä on paikka. Ei tiedä. Hyvä, Pavlisio. Eikä, hyvä, Pavlisio. Okei. Okay. Joo. Hei.